Sieltä saa tulla puoli kilometriä enää jäljellä ja katsotaanko siellä urheilijat ja joukkuetoverit kunniakujaa Leiville järjestämässä maalialueella. Viime vuonna Erik Frenzel päätti oman kunniakkaan uransa tänne ja silloin oli kovat juhlat maalialueella. Samppinen suihkusi ja niin edespäin. Ja ainakin oman kylän pojat, suomalaiset siellä odottelut maalialueella Leiviä. Ja tässä sitä mennään viimeistä ylämäkeä ja koittaa sieltä urheilija pikkusen vähän niin kuin loikallekin nostaa. Hymy on ainakin huulilla ja siinä päävalmentaja Kuisma pistää Lippiksen päähän. Kiitos Lippiksen ja antaa halauksen siinä. Ja näin, ei muuta kuin homma jatkuu. Siinä vielä moikataan tuttavia ja yhteistyökumppaneita ja muita. Ja on varmasti hyvin merkityksellinen päivä myös hänen pitkäaikaiselle valmentajalle Kari Jässikkä Jääskeläiselle, joka on Leiviä aivan pikkupoista asti valmentanut. Leivihän vaihtoi vuonna 2010, oli mäkihyppäin ja sitten päätti 15-vuotiaana, että vaihdetaan yhdistetty. Ja siitä alkaen on sitten tavallaan toisella itsekin hänen ura ollut mukana seuraamassa. Ja siitä vielä viimeiset kirit pääsee maalialueelle ja siellä joukkuetoverit on ottamassa Leiviä vastaan. Uran viimeinen kilpailu loppusuora menossa. Hyvä Leivi. Yleisö nousee täällä seisomaan ja osoittaa suosiotaan oman kylän urheilijalle. Ja Leivi ottaa yleisössä niin kuin pitääkin. Komeat kumarukset ja pokkaukset ja ei muuta kuin maali linjan yli. Ja siihen se päättyy. Hyvä Leivi. Ja se on fysioterapeutti Jari Jekkoita samppanjapullon kanssa. Ja kai omat urheilijat herolla ja Hirvosen, Niittukosken, Reposen johdolla. Ja siitä vielä kilpailun lopputulokset. Itävaltaan kaksosvoitto Johannes Lamparter, Stefan Rettenecker, Christian Ilves. Viron miest hienosti kolmanneksi Vines Kaiker, Jörgen Kropak, 4.-5. kovat hiihtäjät. Eero Hirvonen, hieno suoritus 6. tänään ja Ilkka Herollakin siellä vielä 11. Jens Luras of the Pro 12. ja niin edespäin. Ja katsotaan kun listaa mennään eteenpäin rullalla. Sieltä löytyy Perttu Reponen vielä maailmankapisteltä sieltä 27. Näin Otto Niittukoski myöskin pistele, 31. Arttu Mäkiaho 32. Ja muista suomalaisista vielä Jesse Pääkkönen 51, Valtteri Holopanen 52 ja Leivi Mutru 54. Suomen maajoukkueessa pitkään mukana ollut 28-vuotias Leevi Mutru tosiaan uransa päättää tänne Salpaus selälle. Moninkertainen arvokisa kävi ja totta kai kumarrukset vielä yleisölle, joka niin monta kertaa Leevi Mutrua on täälläkin ollut kannustamassa. Ja koko Suomen joukkue tietysti ottaa Leevin vastaan asianmukaisin menoin. Leevi Mutru siis siirtyy eläkkeelle näistä huippu-urheiluhommista, mutta kuulemma häntä vielä täällä Lahden mäilläkin varmasti myös jatkossa nähdään. Täällä kun Salpausselällä vielä juhlitaan Leevi Mutrun uran voittoa, niin on syytä kertoa, mitä Oslon Holmenkollenilla on tänään tapahtunut. Siellä on käyty ampumahiihdon maailmankappia ja pari sekaviesti, jossa Suomi